videossa mä esittelen teille parhaimmat futiskortit. Elikkä tässä on jotain jättikortteja. Van Dijk, Depay, Zlatan Ibrahimovic ja Lavochki. Joo, ja sitten täällä on jotain tämmösiä. Sitten tulee Barcelonan pelaajat. Sitten vaihtuu Realiin. Sitten vaihtuu Manchester Cityin. Sitten vaihtuu Pariisiin. Pariisista vaihtuu Power Müncheniin. Münchenistä vaihtuu Portugaliin. Portugalista vaihtuu Saksaan. Saksasta vaihtuu Liverpooliin. Sitten Liverpoolista Espanjaan. Espanjasta Juventukseen. Juventuksesta Ranskaan. Ranskasta Brasiliaan. Brasiliasta Suomeen. Suomesta PVP:hen. PVP:stä Puolaan sitten Leverkuseniin sitten tähän. Ja mä en muistakaan näitä muiden nimiä enää. Noin. Tai siis muistan, mutta mä en jaksa sanoa. Ja tästä tulee noin. Siinä oli mun parhaat kortit. Ja tosiaan nämä 4 jättikorttia. Se olisi siinä. Moikka! Jos haluatte lisää futiskorttien futiskorttivideoita, koska mulla niitä on tuolla, niin jos tää video saa 10 likeä, peukkua, niin mä teen seuraavan videon. Moikka!